En tiennyt, mistä oli kyse. Ympärilläni ihmiset kokoontuivat yhteen juhlaa varten. Hämmennyin, kun tajusin, että he aikoivat avata jalkani. Huusin ja yritin vastustella. Silti minut silvottiin. Minulle kerrottiin, että nyt minä olen nainen. Asia oli liian vaikea ymmärtää 6-vuotiaalle. Minulle tehtiin jotain likaista, kun olin vasta lapsi. Kokemus vaikuttaa minuun edelleen. Minua nöyryytettiin ilman syytä. Olin syntynyt ihan kunnollisena, mutta yhtäkkiä joku päätti puuttua siihen, minkälainen minusta kasvoi.